Tämä HR Law Partner-valmennus on alkujaan ihan meidän asiakkailta tulleista toiveista ja tarpeista. Ja sen pohjalta me ollaan lähdetty se sitten koko valmennussarja kehittämään. Ylipäätään HR Law Partner-valmennus sopii henkilöille, jotka tekee työsuhdeasioiden kanssa töitä. Eli useimmiten ne on HR-ihmiset, esihenkilöt sekä mahdollisesti yrityksen johto. Käytännön hyödyt tähän valmennukseen osallistumisesta on nimenomaan se kokonaiskuva ja sellainen hallinnan tunne, mikä siitä syntyy. Eli se, että on kokonaiskuva työsuhdejuridiikan läpileikkauksesta, on valmennuksen myötä saanut sitä käytännön oppia ja ymmärrystä ja sitten myöskin tunnistaa ne tilanteet, missä tarvitsee esimerkiksi lisäapua. Osaamisen kehittäminen ja porukan tuominen yhteen ja sitten totta kai niiden tietojen ajantasaistaminen ja jakaminen yhdessä. Kouluttajista on pakko myös sanoa se, että on ollut upeita ammattilaisia meillä sparraamassa ja vastailemassa niihin meitä mietityttäneisiin kysymyksiin. Niin tiimin osaamistahan oli jo entuudestaan, mutta kyllä se todellakin on syventynyt tämän koulutuksen aikana. Se huomaa jo pelkästään koulutuspäivissä, kun tulee nyt aha-elämyksiä itselle ja tiimiläisille myöskin. Ja sitten toisaalta myöskin huomaa arjessa, että useampi ihminen on uskaltanut ottaa kantaa ja lähtenyt liidaamaan niitä asioita, mitkä liittyy tähän koulutuksen kokonaisuuteen. Eli aikaisemmin selkeästi oli vähän semmoista varovaisuutta, että uskallanko ottaa kantaa ja uskallanko viedä tätä asiaa eteenpäin. Niin nyt selvästi se uskallus on se löytynyt. Eli tavallaan kun tieto on siellä ollut kyllä, mutta tämä on tuonut sitä lisää ja sitä varmistusta ja vahvuutta myöskin siihen. Organisaation tasolla itse ajattelen, että on vastannut sitä odotusta, mikä itsellä vähän oli, että me saataisiin myöskin jonkunnäköinen kuva siitä, että minkälaisia asioita meillä ehkä vielä puuttuu tai mihinkä täytyy kiinnittää paremmin huomioon, niin nyt on siellä tietynlainen työlista, että hei, että näihin asioihin ei olla ehkä syvennetty tarpeeksi tai että näihin ei tarvitse koskea, että nämä on riittävän hyvällä tasolla. Eli monella tapaa on vastannut odotuksia. Ja ehkä voin vielä täydentää, että se aika, mitä tähän koulutukseen on käytetty, niin se on kyllä kaikki ollut just sen arvosta, että koen, että ollaan saatu kyllä todella vastinetta sille ajalle mitä ollaan tähän niin kuin tiiminä panostettu. Kyllä, tässä hetkessä ja vielä varmasti myöhemmin, että kun tästä vielä lähtee jalostumaan eteenpäin nämä opit, niin varmasti myöhemminkin hyötyä paljon.